Osan janan taistelee, suomalaista haistelee, vielä mausteet maistelee, feminismiin paistelee. Terve. Terve, terve. Jari Halonen on mun nimi. Moi, Osan Janar. Mä oon Vihreitten nuorten puheenjohtaja ja eduskuntavaaliehdokas Helsingistä. Okei, yes. Kiva. Kiva, kun tulit tänne meidän korjaamolle. Voitko sä kertoa meille ensin niin kuin lyhyen historian itsestäsi? Muutin Suomeen 14-vuotiaana ja kasvoin täällä. Mun elämäni tärkeimmät vuodet oli Suomessa. Kävin yläasteen ja lukion loppuun Suomessa ja myös nyt yliopiston kandipaperit sain ja lähdin politiikkaan itse asiassa ylioppilaskuntatoiminnan kautta. Ja kenen ja minkä edestä sä politikoit? Eli mikä on se sun juttu? No siis suurin syy, miksi mä lähdin esimerkiksi politiikkaan, jos puhutaan politiikasta, niin on se, että mä koen olevani Suomen yhteiskunnan siis kansalainen suomalaisessa yhteiskunnassa ja haluan kantaa korteni kekoon, haluan rakentaa parempaa Suomea, haluan... Asiaan. Luuletko, että siinä istuisi kuka tahansa poliitikko, joka juuri sanoisi noin? No niin, eli siis mitä, kenelle ja miksi? 2011, kun perussuomalaiset nousi, niin mä olin hieman niin varoillani silleen, että okei, että mitä tässä on tapahtumassa. Eli tasa-arvo ja yhdenvertaisuuskysymykset, jotka koskettaa, mutta siis tasa-arvo ja yhdenvertaisuuskysymykset. Niin, mutta se on selvä asia, mutta se on todella latteeta mun mielestä sanoa, että jos ajatellaan näin, että jos sun poliittinen idea perustuu siihen, että sä oot tavallaan perussuomalaisvastainen. Niin... Siis sun kannattaa varmaan ymmärtää se, että yhdenvertaisuusasiat, niistä yleensä puhutaan pehmeinä arvoina, ne on todella kovia asioita. Eli syrjintä, rasismi ja asiat, jotka alentaa ihmisten Okei, puhutaan vähän rasismista. Sä väität ihan pokkana näin, että mä tulin politiikkaan sen takia, että perussuomalaiset luo rasismia. Onko se sitä mieltä? No siis perussuomalaiset, kuten sanoit, niin se on iso puolue, siinä on kaikenlaista. Mutta luoko perussuomalaiset rasismia vai onko se rasismi olemassa, joka vain sai ikään kuin venttiili auki, eli se ikään kuin se paine pienenee sen takia, että näillä ihmisillä, joilla nyt on muukalaiskammoa, niin ne saa sitten edes äänestää jotain omia ihmisiä. Mutta sä sanoit, että mä oon perussuomalaisvastainen. Mä puutun juuri niihin lausuntoihin, jotka on ihmisarvoa alentavia, jotka on ihan käsittämättömiä. Puutun myös niihin samoihin lausuntoihin, jos ne tulee kokoomuksen suunnalta, jos ne tulee myös demareitten suunnalta. Annoin just haastattelun Ylioppilaslehdelle, jossa puhuin siitä, että minua ärsytti todella paljon Jutta Urpilaisen Maassa maan tavalla tyyppiset julistukset silloin 2011 jälkeen. Mutta sä toimit ihan samalla tavalla itsekin. Millä tavalla? Esimerkiksi sä oot julistantunut feministiksi. No, mitä se tarkoittaa? No feminismi on mun mielestä keino, jolla päästään yhdenvertaisempaan yhteiskuntaan. Feminismi, joka on ollut naisasialiike, niin se on myös muuttunut ajan saatossa. Nykyinen feminismi ajaa kaikkea muutakin. Eli siinä puhutaan siis muiden vähemmistöjen tilanteista. Feministiset liikkeet on antirasistisia ja myös seksuaalivähemmistöjen oikeuksista. Eli se ehkä, mitä mä tässä feminismikeskustelussa haluaisin loppuun sanoa, on se, että feminismi ajaa kaikkien sukupuolten asiaa. Feminismi haluaa rikkoa ongelmallisia sukupuolirooleja. Feministisenä järjestönä, esimerkiksi Vihreät nuoret, me ajetaan myös sukupuolineutraalia armeijaa, koska me koetaan, että feminismi rikkoo kaikkia tällaisia ongelmallisia sukupuolittuneita rakenteita. Ja esimerkiksi tämmöinen armeijan ainoastaan miehiin kohdistuminen on tasa-arvo-ongelma. Politiikka antaa oppeja, kansalaiset ottaa koppeja. Se muuttuu sutupuheet puhukkaa, ei saa koskaan uhkaa. Mitä tarkoittaa, sä oot vihreä, mitä tarkoittaa se vihreys? Mitä uhrauksia sä oot tehnyt tämän luonnon puolesta? Mitä se tarkoittaa? No, vihreys tarkoittaa mulle siis ihan ykkösasiana ilmastonmuutoksen pysäyttämistä. Se on meidän sukupolven suurin haaste. Mitä konkreettista sä oot itse tehnyt sen puolesta?
No, mä oon pohtinut asiaa ja mä oon muuttanut mun elintapoja, esimerkiksi mun ruokavaliota kasvispainotteiseen suuntaan. Mä oon kokeillut myös ihan siis elää ilman eläintuotteita. No niin, eli sä olet ilmoittanut, seuraava kysymys. Sä olet ilmoittanut, että Suomi tarvitsee muutosta. Minkälaisia muutoksia Suomi tarvitsee? Ollaan menty liian tällaiseen leikkauspolitiikan suuntaan ja mä sanoisin, että totta kai meillä on rakenteellinen alijäämä olemassa ja niin edelleen, mutta kaikki talousasiantuntijat sanoo, että seuraavan kauden alussa ei pidä leikata suuresti, koska me ollaan taantumassa, eli me ei voida syventää taantumaa. Siis tämän lisäksi meidän pitää myös keskittyä rakenteellisiin uudistuksiin, jotta hyvinvointivaltio säilyy. Eli minkälaisia ne on? Niitä on 2-3 kappaletta, sote-uudistus, eläkeuudistus, kuntauudistus. Tehdään hyviä sellaisia, jotka oikeasti synnyttää säästöjä, leikkaa sitä byrokratiaa ja sähän juuri äsken sanoit, mutta sähän just äsken sanoit, että ei leikkauksia. Mistä se rahan tuot? Kun me ollaan jo velalla, mehän ollaan täällä, sinun ikäpolvi tulee maksamaan ihan jättivelat, me ollaan menossa konkurssiin. Mistä sä sen rahan revit? Siis Suomen velkaprosentti on 58. Se on eurooppalaisessa vertailussa todella maltillinen. Se on alhaisempi kuin Saksalla. Mä oon muslimi-enemmistöisestä maasta kotoisin. Onko tää nyt jotenkin tosi vaikea? Mä oon siis turkkilaistaustainen. Niin, ja tulin Suomeen ja asun nyt täällä ja kaikkea. Ja mä en usko Jumalaan. Eli miten sen nyt määrittelisi, on mä varmaan ateisti siinä mielessä. Sulla on toimittaja puoliso Helsingin Sanomista. Äläkä vedä mun avopuolisoa yhtään mihinkään. Hän on riippumaton toimittaja ja tekee duuninsa. Mutta siis mä vaan sanoin, että mä oon tehnyt hommani ja mä tiedän, että sulla on tämmöinenkin. Ja... Siis nyt keskitytään ihan oikeasti aitoihin kysymyksiin. Miten niin ei tarkoita? Miksi sun pitää salata tuommoista asiaa? Tai miten sun pitää yrittää häivyttää tuommoista asiaa? Sehän on aivan selvä asia, että sä oot siis sitä mieltä, että median edustajien, median eliitin ja valta tavallaan järjestelmän sekä teollisuudessa että poliittisen järjestelmän mukaan, niin niillä on aivan helvetin likiset yhteydet täällä Suomessa. Niin. Se, että mä oon tutustunut johonkin henkilöön mun yliopistovuosina ja sitten me ollaan ajauduttu johonkin, niin se ei tarkoita yhtään mitään. No niin, Ochan. Tässä me ollaan nyt jutustuttu tässä asiassa ja mun mielestä tämä on niinku sitä, mitä pitäisi tapahtua. Tämä on mun mielipide. Jos mä olisin tuolla television tuolla toisella puolella tai missä tahansa tämä nyt tuleekin, niin tämä pitäisi olla tätä näin. Miksi? Koska sinä olet pyrkimässä lainsäätäjäksi. Ja enkä mä sulle niinku henkilökohtaisesti vittuille, vaan mä vaan niinku sanoin sulle, että mun mielestä lopeta se elitismi, mun mielestä sä oot vähän elitistinen, höllää vähän, ja että se hymy ei ole niinku semmoinen irvistys, vaan se hymy on niinku sydämellinen ja sä pystyt auttamaan asioita. No hei, kiitos sun palautteesta. Mä en ole varmaan mistään samaa mieltä sun kanssa, mutta musta oli kiva jutella ja sä oot ihan oikeassa siinä, että toimittajan pitää pystyä laittamaan päättäjät koviin, mutta en ole missään nimessä itseni mielestä elitisti ja feminismikysymys, niin sehän on semmoinen, että se on kyllä ihan loppuun asti mietitty. Osanjanan taistelee, suomalaista haistelee, vielä mausteet maistelee, feminismi paistelee. Osanjanan taistelee, suomalaista maistelee, perusmiestä paistelee, naisten suosiota kalastelee.